Hyvät kuulijat, olet nyt seuraamassa Naispappeus 30 vuotta opetussarjani 4. ja viimeistä osaa. Tämän viimeisen osan tarkoituksena on keskittyä Raamatun opetukseen naisen asemasta Jumalan seurakunnassa. Nykyään väitetään usein, että Raamattu on ajastaan jälkeen jäänyt kirja. Erityisesti Vanhaa testamenttia voidaan arvostella yksipuolisesti miesten näkökulmaa korostavaksi. Vaikka tällaista puhetta kuulee varsin usein, siitä huolimatta tämä väite kestää aika huonosti Raamatun tarkempaa tutkiskelua. Raamatussa ja etenkin Vanhassa testamentissa kerrotaan monista merkittävässä asemassa olevista naisista. Näillä naisilla on ratkaiseva osa Jumalan suunnitelmassa. Ensimmäisessä Mooseksen kirjassa Jumala kehottaa Abrahamia kuulemaan vaimoaan Saaraa kaikessa. Tämä tapahtuu erässä Abrahamin ja Saaran välisessä vaikeassa ristiriitatilanteessa. Toisessa Mooseksen kirjassa on taas kertomus Mirjamista, joka auttaa Vanhan testamentin suurinta profeettaa Moosesta selviämään hengissä. Ja kulkee hänen kanssaan myös, kun Mooses johdattaa kansaa Egyptin orjuudesta. Profeetta Samuelin nimeä kantavat kirjat alkavat kertomuksilla Samuelin hurskaasta äidistä Hannasta. Tuomarien kirjasta voit lukea naisprofeetta Deborasta, joka toimii kansansa tuomarina, ja toisesta kuningasten kirjasta löydät kertomuksen vaatevaraston hoitajan vaimosta Huldasta, joka julistaa profetian sanoja itselleen kuninkaalle. Uusi testamentti jatkaa tätä Vanhan testamentin perintöä hyvin samassa hengessä. Heti evankeliumitekstien alussa esille nousevat Johannes Kastajan äiti, pappi Sakarian vaimo Elisabet ja nuori neitsyt Maria. Jeesuksen varhaisessa lapsuudessa tapaamme puolestaan naisprofeetta Hannan, kun Jeesusta tuodaan temppeliin. Ja Jeesuksen ystävinä ja matkaseurueessa kulkevat Jeesuksen julkisen opetustoiminnan yhteydessä monet naiset. Ja muistamme varmaan myös, että Jeesuksen ylösnousemuksen ensimmäiset todistajat ovat naisia. Tässä on aivan nopea ja kursorinen vilkaisu Raamatun tekstiin. Ei ollenkaan kaiken kattava, mutta jo tästäkin käy esille se, että naiset ovat Jumalan suunnitelmassa aivan yhtä merkittävässä todistajan tehtävässä kuin miehetkin. Raamatun kuvaus naisista ei kuitenkaan millään tavalla kumoa sitä samaan aikaan voimassa olevaa Raamatun opetusta, jonka mukaan mies on perheen pää. Ja muutamille tähän tehtävään sopiville miehille on varattu myös seurakunnan kaitsijan vastuullinen virka. Raamatun vahvojen naisten voima, heidän voimansa ei ole feministisessä pyrkimyksessä nousta miestensä hallitsijaksi. Heidän voimansa on pikemminkin siinä, että he suostuvat neitsyt Marian tavoin palvelijan osaan. Ja tällaisen nöyrän asenteen Raamattu asettaa kaikkien naisten esikuvaksi, kun se antaa Abrahamin vaimon Saaran elämästä kauniin todistuksen. Samoin te vaimot, olkaa alamaiset miehillenne, että nekin, jotka eivät ole sanalle kuuliaisia, vaimojen vaelluksen kautta sanoittakin voitettaisiin. Kun he katselevat, kuinka te vaellatte puhtaina ja pelossa. Älköön teidän kaunistuksenne olko ulkonaista, ei hiusten palmikoimista eikä kultien ympärillenne ripustamista, eikä koreihin vaatteisiin pukeutumista. Vaan se olkoon salassa oleva sydämen ihminen, hiljaisen ja rauhaisan hengen katoamattomuudessa. Tämä on Jumalan silmissä kallis. Sillä näin myös muinoin pyhät vaimot, jotka panivat toivonsa Jumalaan, kaunistivat itsensä ja olivat miehillensä alamaiset. Niin oli Saara kuuliainen Abrahamille, kutsuen häntä herraksi, ja hänen lapsilleen ja hänen lapsikseen te olette tulleet,
kun teette sitä, mikä hyvä on, ettekä anna minkään itseänne peljättää. Nykyaikainen feministiteologia on kulkenut hyvin kauas tästä Raamatun ihanteesta. Myöskään naisten paimenvirka, naispappeus ei ole Raamatulla perusteltavissa, vaan edustaa pikemminkin tällaista nykyaikaista feminististä ajattelua, jossa kieltäydytään seuraamasta Raamatun ohjeita. Tämä käy hyvin ilmi, jos kysyt, että millä pohjalla naispappeuden perustelut lepäävät. Ja erityisesti kun kysyt mielipidettä apostoli Paavalin opetuksiin. Raamatun mukaan Paavali puhuu Pyhän Hengen inspiroimana. Hänen sanomansa on monien kärsimysten koulussa koeteltua. Ja sen takia Paavalilla on varaa kirjoittaa seurakunnalle rohkeasti Jumalan sanaa. Ja Paavali kirjoittaa: olkaa minun seuraajani, niin kuin minä olen Kristuksen seuraaja. Minä kiitän teitä, että minua kaikessa muistatte ja noudatatte minun opetuksiani, niin kuin minä olen ne teille antanut. Mutta minä tahdon, että te tiedätte sen, että Kristus on jokaisen miehen pää, ja että mies on vaimon pää, ja että Jumala on Kristuksen pää. Apostoli Paavali opettaa niin kutsuttua kefalee-rakennetta. Tämä tarkoittaa sitä, että Jumala järjestää seurakunnan ja perheen valtasuhteet edellä kuvatulla tavalla. Tämä rakenne ei ole kuitenkaan yksisilmäisen hierarkkinen. Kristinusko ei ole samanlainen auktoritäärinen järjestelmä, kuten esimerkiksi islam. Vaikka mies on perheen pää, miehellä ei ole silti oikeutta väkivaltaiseen voimankäyttöön. Kristittyjä ei ole kutsuttu hallitsemaan herroina. Vaimo on toki kutsuttu alamaisuuteen, mutta mies puolestaan rakastamaan vaimoaan, kuten Kristuskin rakasti seurakuntaa. Tämähän tarkoittaa siis valmiutta antaa kaikkensa, jopa henkensä vaimonsa puolesta. Ja teologit kutsuvatkin tätä mallia kristologisesti korjatuksi kefalee-rakenteeksi. No hienoja sanojahan nämä ovat, mutta yksinkertaisesti ne tarkoittavat vain sitä, että kristityllä miehellä ei ole oikeutta alistaa vaimoa millään tavalla, yhtä vähän kuin Kristuskaan hallitsee kirkkoaan pakolla ja pelottelulla. Ja tämä on sellainen johtajuuden malli, joka edellyttää kuuntelevaa, kunnioittavaa ja keskustelevaa asennetta silloinkin, kun joutuu johtajana tekemään kipeitä linjavalintoja totuuden puolesta. No palaan nyt takaisin Raamatun tekstiin ja erityisesti seurakunnan virkoja ja naisen paikkaa käsittelevien tekstien äärelle. Eräs eniten väärinymmärryksiä aiheuttanut Raamatun kohta on apostoli Paavalin sana, jossa hän toteaa: olkoot vaimot vaiti teidänkin seurakunnan kokouksissanne, sillä heidän ei ole lupa puhua, vaan olkoot alamaisia, niin kuin lakikin sanoo. No jos Raamatun jakeita irrottaa asia yhteydestään, niin voisi kuvitella, että Paavali edellyttää nyt tässä naisten totaalista vaikenemista kristillisessä seurakunnassa. Tämä olisi hyvin kummallista kaiken sen edellä kuvatun rikkaan vanhan testamentin taustan ja Jeesuksen elämään ja ylösnousemukseen liittyvän Raamatun todistuksen valossa. Tämä Paavalin voimakas sana on saanut asia yhteydestään irrotettuna paljon harmia aikaan. Siis itse sanassahan ei ole mitään vikaa, mutta kun se irrotetaan asia yhteydestään, niin siitä on seurannut paljon harmia. Tuolla sanalla on lyöty suuntaan jos toiseen. On varmasti aikakausia, jolloin monia naisia on vaiennettu tuon sanan perusteella, vaikka heillä olisi ollut profeetallinen sanakin julistettavanaan. Nykyään tätä jaetta on taas puolestaan käytetty niiden lyömiseen, jotka haluavat pitää apostoli Paavalia arvovaltaisena Raamatun opettajana. Olet vähän tyhmä, jos
ajattelet, että Paavali on nyt auktoriteetti, kun hän tollaisia opettaa. No, miten Paavalin kehotus naisten vaikenemisesta seurakunnasta sitten tulisi oikein ymmärtää? Kaikkein selkeintä on arvioida tätä Paavalin sanaa hänen oman opetuksensa valossa. Opettaako Paavali muualla naisten totaalista vaikenemista? Ja vastaus on hyvin selkeä. Se on ei. Paavali ei muuallakaan opeta, että naisten tulisi totaalisesti vaieta. Paavalilla oli naispuoleisia työtovereita, jotka avustivat häntä opetusvirassa. Eräs heistä on nimeltään Priskilla, joka miehensä Akilan kanssa opetti Apollosta, erästä alkukirkon suurimmista opettajista. Lisäksi Paavali puhuu tässä aivan samassa luvussa, johon äsken viittasin. Siinä luvussa siis, jossa hän mainitsee naisten vaikenemisen, että kaikille on jopa toivottavaa profeetoida. Aivan samassa luvussa hän puhuu tästä. Ja sitten aikaisemmin luvussa 11, kun tuo äsken oli luku 14, niin luvussa 11 hän aivan nimeltä mainiten puhuu, että naiset rukoilevat ja profetoivat, ja se on aivan itsestäänselvä asia Paavalin opetuksessa. Tästä voimme tehdä sen johtopäätöksen, että kyllä naiset ovat Paavalin seurakunnissa myös puhuneet, profetoineet ja olleet julistustehtävissä ja avustaneet myös opetuksessa. Arvostettu naisteologi Mailis Janatuinen pohtii edellä olevia kysymyksiä kirjassaan Paimenuus, ihmisarvo ja sukupuoli. Janatuisen mukaan profetoiminen voidaan ymmärtää myös laajassa merkityksessä, eli raamatullisena opetuksena ja kehotuksena. Silloin on kyse Pyhän Hengen innottamasta julistuksesta. Ja Janatuinen ymmärtää, että Paavalin naisten vaikenemiskehotukseen on tällainen tausta-ajatus, että Paavali ei katso, että naiset voivat toimia johtavassa vastuussa opetusviran suhteen. Heidän tulee vaieta tästä pyrkimyksestä, väistyä pyrkimyksestä olla seurakunnan johtavia opettajia. Seurakuntaa avustava opetus on sen sijaan mahdollista ja myös suotavaa, ja tähän Paavali ottaa mukaan myös Priskillan työtoverikseen. Mailis Janatuisen näkökulma sopii hyvin apostoli Paavalin kirjeiden kokonaiskuvaan. Se on myös sovitettavissa Raamatun yleisen opetuksen ajatukseen siitä, että Kristuksessa tämä kefalee-rakenne on korjattu. Kaikki ovat mukana tässä ja myös mies kuulee naista vaimoansa. Paavali nojaa opetuksessaan siis vanhan testamentin taustaan, josta aikaisemmin jo kerroin, ja viime kädessä hän nojautuu luomisjärjestykseen ja sinne suuriin alkukertomuksiin. Tämä näkyy muun muassa seuraavassa Paavalin tekstijaksossa. Oppikoon nainen hiljaisuudessa kaikin puolin alistuvaisena, mutta minä en salli, että vaimo opettaa, enkä että hän vallitsee miestänsä, vaan eläköön hän hiljaisuudessa. Sillä Aadam luotiin ensin, sitten Eeva, eikä Aadamia petetty, vaan nainen petettiin ja joutui rikkomukseen. Mutta hän on pelastuva lasten synnyttämisen kautta, jos hän pysyy uskossa ja rakkaudessa ja pyhityksessä ynnä siveydessä. Paavali vetoaa tässä perheen ja seurakunnan tehtäväjaossa aivan ensinnäkin luomisjärjestykseen. Aadam luotiin ensin. Toiseksi Paavali näkee Eevan perilliset taipuvaisempina tempautumaan väärien asioiden vietäviksi. Ja tämä näkökulma muuten näyttää pitävän paikkansa myös niiden tilastotietojen suhteen, joita esittelin aiemmin toisessa puheenvuorossani naispappeuteen liittyen. Myös suomalaisten naispappien maallistumiskehitys näyttää siis etenevän mieskollegoja nopeammin. Eli tässä suhteessa Paavali on hyvin ajassaan, voisiko sanoa ajan hermolla myös nykyaikaan tarkastellessa. Ja tältä osin edellä siteeraamani Paavalin sana on siis varsin looginen.
Moni kysyy kuitenkin sitä, että miksi Paavali liittää lapsen synnyttämisen ja pelastuksen asian toisiinsa. Ensinnäkin on hyvä kiinnittää huomiota tuohon tekstiin. Luin tuon Raamatun tekstin ja siinä puhuttiin lasten synnyttämisestä. Alkutekstissä puhutaan lapsesta yksikössä. Ja tämänhän voi nähdä viittauksena lupauksen lapseen eli Jeesukseen Kristukseen. Me kaikki pelastumme lapsen synnyttämisen kautta, kun ajatellaan, että tuo on lupauksen lapsi Jeesus. Neitsyt Maria saa olla näin kuin uusi Eeva. Ja tuon lupauksen lapsen Jeesuksen kautta meille lahjoitetaan pelastus Jeesuksessa Kristuksessa. Ja neitsyt Maria on nöyränä Herran palvelijana suostunut tähän tehtävään. Olet sanonut, että tapahtukoon minulle sanasi mukaan, kun Jumala tämän tehtävän neitsyt Marialle antaa. Tämä oli ensimmäinen näkökulma tähän lapsen synnyttämiseen. No toinen näkökulma Paavalin sanasta, jossa Paavali sanoi, että hän on pelastuva lapsen synnyttämisen kautta, niin voidaan ajatella, että se on vasta-argumentti päätään nostavalle gnostilaisuudelle, Paavalin aikana päätään nostavalle gnostilaisuudelle. Gnostilaisuuden piirissä halveksittiin ruumiillisuutta ja saatettiin aivan kokonaan torjua ajatus fyysisestä äitiydestä. Se oli jotakin halpa-arvoista. Sen sijaan gnostilaisuudessa oli sellainen opetus, että naisille tarjottiin valaistuneen papittaren roolia. Naiset olivat johtavassa valaistuneen papittareen roolissa ja heillä oli tällainen salainen tieto, jolla he uskoivat Raamatun sanakin paremmin osaavansa ohjata seurakuntaa. Ja on mahdollista, että tämä Paavalin sana on jo Jumalan pyhän hengen inspiroima vasta-argumentti tällaista harhaoppia vastaan, joka sitten myöhemmin vielä yleistyy. Ja tälle selitysmallille, että tämä jo olisi etukäteen ennakoivaa puhetta tuohon gnostilaisuuteen nähden, niin löytyy tukea myös seuraavista luvuista tästä samasta Timoteuskirjeestä 4. luvusta, ja siinä Paavali sanoo, mutta henki sanoo selvästi, että tulevina aikoina moniaat luopuvat uskosta ja noudattavat villitseviä henkiä ja riivaajien oppeja. Valheen puhujain ulkokultaisuuden vaikutuksesta, joiden omatunto on poltinraudalla merkitty, ja jotka kieltävät menemästä naimisiin ja nauttimasta ruokia, mitkä Jumala on luonut niiden nautittavaksi kiitoksella, jotka uskovat ja ovat tulleet totuuden tuntemaan. Sillä kaikki, minkä Jumala on luonut, on hyvää, eikä mikään ole hyljettävää, kun se kiitoksella vastaanotetaan. Sillä se pyhitetään Jumalan sanalla ja rukouksella. Kun tätä veljille opetat, niin olet hyvä Kristuksen Jeesuksen palvelija, joka ravitset itseäsi uskon ja sen hyvän opin sanoilla, jota olet noudattanut. Mutta epäpyhiä ämmäin taruja karta ja harjoita itseäsi jumalisuuteen. Kun siis mietimme näkökulmamme naispappeuteen, niin Raamatun sana on varsin selvä. Raamattu antaa miehille ja naisille yhtäläisen todistustehtävän. Sekä miehet että naiset on kutsuttu julistamaan ylösnouseen Jeesuksen ilosanomaa. Raamattu tukee ja kannustaa erilaisten armolahjojen käyttöön, mukaan lukien profeetallinen julistus ja opetustyö. Ja tämä on mahdollista yhtä lailla miehille kuin naisillekin. Ainoastaan seurakunnan johtajuus, eli paimenen virka, on varattu ainoastaan siihen soveltuville valituille miehille. Varma on tämä sana. Jos joku pyrkii seurakunnan kaitsijan virkaan, niin hän haluaa jaloon toimeen. Niin tulee siis seurakunnan kaitsijan olla nuhteeton, yhden vaimon mies, raitis, maltillinen, säädyllinen, vieraanvarainen, taitava opettamaan. Ei juomari, ei tappelia, vaan lempeä, ei riitaisa, ei rahanahne, vaan sellainen, joka oman kotinsa hyvin hallitsee ja kaikella kunniallisuudella pitää lapsensa kuuliaisina. Sillä jos joku ei osaa hallita omaa kotiansa, kuinka hän voi pitää huolta Jumalan seurakunnasta? Älköön hän olko äsken kääntynyt, ettei hän paisuisi ja joutuisi perkeleen tuomion alaiseksi.
ja hänellä tulee myös olla hyvä todistus ulkopuolella olevilta, ettei hän joutuisi häväistyksen alaiseksi eikä perkeleen paulaan. On hyvä huomata, että paimenen ja seurakunnan johtavan opettajan virka ei ole edes kaikille miehille tarkoitettu. Jaakobin kirja muistuttaa myös meitä veljiä. Veljeni, älkööt aivan monet teistä pyrkikö opettajiksi, sillä te tiedätte, että me saamme sitä kovemman tuomion. Sillä monessa kohden me kaikki hairahdumme. Jos joku ei hairahdu puheessa, niin hän on täydellinen mies ja kykenee hillitsemään myös koko ruumiinsa. Jumalan sanan alla meidän tulee kaikkien olla aralla tunnolla ja tutkiskella omaa sydäntämme ja rukoilla, että Jumala meitä ohjaisi sanansa mukaan. Kiitän omasta puolestani siitä, että olet kuunnellut puheenvuorojani juuri nyt ajankohtaiseen virkakysymykseen liittyen. Rohkaisen sinua pysymään Jumalan sanan turvallisella perustalla ja turvaamaan Jeesuksen Kristuksen armoon. Toteutukoon sinun ja minun, meidän kaikkien kohdalla vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen ylimmäispapillinen rukous Isälleen. Pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Niin kuin sinä olet lähettänyt minut maailmaan, niin olen minäkin lähettänyt heidät maailmaan. Ja minä pyhitän itseni heidän tähtensä, että myös he olisivat pyhitetyt totuudessa. Mutta en minä rukoile ainoastaan näiden edestä, vaan myös niiden edestä, jotka heidän sanansa kautta uskovat minuun. Että he kaikki olisivat yhtä, niin kuin sinä, Isä, olet minussa ja minä sinussa, että hekin meissä olisivat, niin että maailma uskoisi, että sinä olet minut lähettänyt. Aamen.